No mehän ollaanko tuon Rovaniemen Lapin pääkaupungissa ja napapiirillä ja tuota, niin arktisissa olosuhteissa ja kisakin on arktinen. Täällä on Norjastakin porukkaa ja tuota, vähän semmoinen kansainvälinen meininki. Tässä on semmoinen taitokilpailu ja käsittelykoe on meillä, niin, mutta lisälaitteita kiinnittelevät koneisiin erilaisia työkaluja ja tuota, sitten touhuvat niiden kanssa aikaa otetaan ja tulevaisuuden tekijät. Takana näyttää tällä hetkellä olevan L90 H-malli pyöräkone, joka on aika pitkälti, voi sanoa, että tällä korkeuspiirillä aika suosittu konekoko. Käytetään pienempiin lastauksiin, materiaalikäsittelyihin ja vastaaviin tehtäviin aika voimakkaastikin tällä alueella. Toiminta näyttää aina hyvältä, kun nuoret harjoittelee ja vähän kilpaileekin vielä. Kun ihmisellä on sellainen kilpailuvietti taustalla, niin se on kiva, kun yritetään ja muistetaan olla tarkkoja koneita, ettei tule vahinkoja. Ainahan se on mukava nähdä, että tuota, se kone on valikoitunut sinne tuota, käyttöön ja totta kai se vaikuttaa myös käyttötottumuksiin sitten tulevaisuudessa näillä nuorilla ja sitä kautta toivottavasti myös tulevaisuuden yrittäjille niin jopa konevalintoihin. Nuorena se palo, niin silloin kun on, se syttyy niin, ja koulun pitää sitä paloa pitää yllä. Eli tämä ala on semmoinen, että tässä on haastetta. Tämä on, jokainen työpäivä on erilainen, kun mennään sinne työelämään. Ja se on jatkuvasti kehittyvä ala. Ja sekin on, että kaivinkoneen kuljettaja, työkoneen kuljettaja, niin se ei ole enää niin kuin ajatellaan, se on kauhean niin kuin likaasta työtä. Että se on hyvin semmoinen, niin kuin tässäkin taustalla oleva kone, ne on siistiä. Se on kaunistunut ala, jos sanotaan tämmöistä termiä voisi käyttää. Palkkauskin on semmoinen, että ei tarvitse ilmankaan olla ja sen leivässä pysyy. Nuorestahan on kasvatettava ja tuota, silloin ne on rentaa mukana mielellään tämmöisissä asioissa kanssa. Ja tuota, niin se on jatkumoa meille ja lisää vuokrauksia ja sitten on olemassa tuota, niin koneet, mitä meillä on, niin ne samalla lailla esille tulee tutuksi sitten, mitä käytetään. Että tuota, niin mielellään tuetaan näitä asioita ja ollaan mukaan. Renta. Luottamuksesi arvoisia ammattilaisia.